Jaha. Terve vuoden ja hyvää uutta vuosikymmentä. Kassit on täynnä tai nyt täynnä muutama paukku tuossa on. Ammutaan nyt tässä pois, ne tässä itijäkki vielä. Tässä on näitä vaijet. Iljäisiä jännitteitä jännettömiä. Eikä näistä kyllä kuulu mitään. Ei kuulu yhtikäs mitään. No, jännettömiä rakettia. Tää on näitä oli paljon. Perkele tarjouksessa oli nämä. Louske kuuluu kyllä kylältäkin. Pannapas tuo nyt tuossa ensin. Kyntteli, tullakko katsoja? Katsojia on tuota valtavasti. Perkele, se on jo lukous. Tää tapahtuu on mitään. Tai sammuva perkele. Niin taas tehdä. No voi helvetti. Sammuko se? Nyt se syttyy. Nyt. Eiköhän se nyt tuo suuntaus meni tuossa. Täällä on toinen kamera on tuota valmiina. Se pikkusen meni yli. Pannaanpas pikkusen. Lasketaan nuuhi. Nyt se ehkä. Eiköhän se nyt sitä pieksä. Mä panen tämän kameran tuohon. Tätä näköjään oikein hyvä ottaa se. Tuossa on se ampumapaikka. Tuossa, tuolla kohti. Niin pannaan siitä. Siellä jää sen tuosta. Nyt se siitä näkyy sun näkyväksi. Helvetissä. No nyt se tullu katso. Tämä paukku on. Hänen. Teikö se tuo kameran puu? Mirkäi. No kyllä se aika hyvin. En löytä nää suojalaisia. Ei niitä ei ole, ne on tuolla hallilla. On niitä tuossa komerossa, mutta kun on niitä nyt paljon tavaroa siinä. Jo. Saloraikko. Annapas tuosta tuommoinen jättitunteri siihen. Anta.
semmosen paaku. Helvetti. Pas nu on nättiä nämä. Halapuja nämä. Annapas nää. Pauke kuuluu tuota kylältä, jostain jytinä kuuluu. Mä tuntelin tuota. Tantelin. Oltu kummusta päin kuuluu. No? Jos tulemaan sinne. En minä kun minä tullu. En minä silloin minä. Minä panen tuossa noita. Annapas tämmönen hiljainen raketti, hiljainen viljainen. Katossa. Mitenkin tämä? Onko tämä, tämä pitäisi olla pitempi kestäneen tuon, sitten tuon eheen. Vähän pitempään se kesti ehkä. Normaali raketti. Pikkisen pitempään. Pannaanpas normaali raketti. Tuosta pikkuraketti. Semmo normaali raketti. Enää nyt on se liukas lähtö. Liukas lätkä. Perkele. Mene. Normaali raketti. Normaali. Pikkusen tuu. Ihan napperiin. Melkoinen paukku. Kuuluu etäisyys. Eikä se tuona ole. Hyvä. Taivaalla se osuu. Itku ahkastaa. Taivas varjele, mikä sitä tulee. Että tulee paukku. Tuosta noita vaijetrakeettia. Yksi tuossa vaijetrakeettia. Pitkäkestoinen on tuo tuntu.
näköinen. Okay. Mä annan yksi tupsu. Ruuti käryy. Ruuti haati ruis. Tunderiisi, tante. Tuota tanderi. Tuuleen nyt sieltä. Pari tanderia tuossa. Hermulossakin. Putki tullu tyhki. Uppoppaa uppo. Vielä yksi lossa. Eikä polo rukki. Pam, pam. Pas tuolta rakeet. Rakeet suunnat. Rakeetit. Elää nyt. Tuo on kyydissä tuo. No, vanhat raketit räjähtää, no vanhan kansan raketit, niin se onpas tuommoinen. Tuleehan tää, tuleehan tää. Raketit, on raketit. Sitä tuota eteen. Pannapa raketia, panna tuosta tuu. Tuommoinen tunteekin. Supertunne. Tunderiin se on vielä. Näitä on tarjouksessa.
tulemaan. Eipähän se pitääkin, että et saa sytytettä. Joo, oi. Hermolausekoulu. On ihan tähtikirkas. Tähtikirkas yö. Herkki. Pari tunneria nyt raketia sitten. Ammuttaa raketia. Kuuluu iäni aalto, kun mennään tuonne. Mennäänpä tuonne iänetön vaijetpiisraketti. Aika jännä. Pitkä kesto. Kato, tippu tuon hankki. Lentin keppi tuonne tuvan taakse. Onpas tuossa yellow daania. Santeri daania. Nousee tuo raketti, niin se kuuluu etästä. Pauka. Onpas vaihteeksi nuusta. Vaihtaa tuo toinen väli. Tuo rupee kylmä. Taskussa tämä toinen.
tuosta rakeeksi. Savuva on tullut. Sammoukku. Rakeeksi. Potska. Potskista poi. Otpas tuosta. Ota alakka. Yksi on tuo viimeiseksi pannut tuon ison tunterikin. Otpas tuo. Ja sitten tuo. Roppaako kylmät? Mitä? Roppaako kylmät? No, tuo vähän saunan pyjälle, niin on. Ei tässä kaava. Pas nyt tuo vaije. Viimeinen tämä vaijetrake. Touvan. Ruppa arvas, nyt kun ruppa trakeekin. Uuko. Vähän. Se on oikein. Sieltä tullaan. Tuolla kuuluu louske. Niin on hirveä tyttekko. Tässä sitten pannaan normaali rakentia. Ei ole ennen kovin monta rakeettia, kolme on. Ja isompi, mutta tuommoinen pienempi tuosta vai järellä. Pouhan. Tumber Kingit. Yks niitä sitten no yhden. Losa. Välillä. On tuolla paljon jatkuvasti. Niin, no mitä isoja patoja varmaan. Tässä sitten, annapas tuo
viimeiseksi sitten tuo tunteri. Iso kyllä. On kolme rakettia ja sitten yksi tuo tunteri kiinni. Pannapas tuo mä raketit nyt siihen. Noista pienemmästä suurimpaan. Tuo, sitten yksi raketti ja sitten tuo loppupaukku. Raketti vielä ja sitten tuo loppupau. Nyt se on se. No en lähde, en. No en lähde minä irti. Minä olen viimeinen raketti. Nyt on tuo on tyhjä, tuo on tyhjä. Nyt nämä on. Täällä on yksi iso paukku ennen. Tunteri, tämä jätti tunteri. Sitten se oli se. No sapki he jäät. No niin, hyvää uutta. Ja oli se. Tän nuotuu. Tuohon jätän jäätymään. Otan huomenna sitten. Hyvä palkka tuo. Tuo tuo.
semmonen oli se. Toivottavasti jää kameraan vähän. Vähän se. Mennään.